No se on moro. Tällaista ollaan kuulkaas Kokkolan koleassa meri-ilmastossa. Ja tällä kertaa olisi tarkoitus ajella Supermoto Kotarilla. Tämä on kaverin nelipuolikas EXC-vuosimallia 2006. Ja kyseessä on varmaan Suomen tai ainakin Kokkolan mintein vanhankoppainen kotari. Tähän on laitettu kyllä monennäköistä hilipetööriä ja on komia. Mukava pitkästä aikaa päästä ajelemaan supermotolla. Ei muuta kuin laitetaan peli käyntiin ja lähdetään liikenteeseen. Katsotaan miten se hörähtää. Akussa ei yhtään elämää. Meillä on tarkoitus lähteäkin motonetti ostamaan akkua. Papaattimella ajelemaan. Tosiaan meillä on tarkoitus tehdä tähän venttiilisäätöhuolto. Mä vähän autan kaveria siinä. Tosiaan tämä vehe on kaveri ja tämä ei ainakaan tietääkseni ole myynnissä. Saattaa se myyäkin tämä, jos tarpeeksi seteleitä, niin heiluttelee vieessä, mutta... Ja tästä käännytään kohti Kokkolan motonettia. No niin, kaverille levettiin uusi kypärä ja lasit. Niillä kehtaa ajella. No niin, alako rakeita satelemaan. Eikä siinä. Ei se mulle uutta ole. No niin, seuraavaksi me suunnataan nokka kohti Indolaa. Se on alue Kokkolassa ja siellä on paljon yrityksiä ja siellä on myös kaverin firma Auto Enlund nimeltään. Lähdetäänpä kahtoo, minkä näköistä siellä on. No niin, saavuttiin Auto Enlundin pihaan. Siellä näkyy tuttu sprinteri. Avataan siitä ovi noin. Ja ajetaan mopedi sisään. Ja ennen kuin aletaan kotaria sen enemmän remontoimaan, niin katsotaan vähän, minkälaista autotarjontaa täältä löytyy. Ja tästä me päästään itse myymälän puolelle. Ja heti meille paljastuu vähän prätkiä, matskareita. Yamaha Thunderbirdejä ja sitten tämmösiä vähän kustomipyöriä. Auto Enlund on oikein erikoistunut näihin jenkkipeleihin. Tässäkin on komia turkosin värinen servoletti. On muuten letkiä matkantekoa tämmöisessä. Sitten tässä on ihan näpsäkkä pemaaririvistö. E30. Tässä on kabrioletti 325. Sitten on diisseli E30. Vähän harvinaisempi. Onkaan se 324 ja automaattina. Ja perimmäisenä sitten 325 E30. Ja viimeisimpänä kaverin hankintana on tämmönen 242 Coupe Volvo. Ja tämä on aivan uskomaton latolöytö. Tämä on aivan älyttömän siistikuntoinen vehje. Täällä onkin ollut meillä otsonointi. Ja se hönkii vieläkin tuo otsonointilaite. Kilometrejä tällä vehkeellä on 134 000. Ja sen näkee kyllä kunnosta. Oikein niinkö papaa silmäterä. Onkohan tässä... Kahden litran bensakone. Tämmösiä ei enää juuri tähän löytää mistä. Ja nurkasta löytyy sitten tämmönen avojeeppi maasturi. Vesijettiä ja 102,3 bensamersu. Ja tämäkin vehe on uitettu tuolta Jenkeistä. Ja tuolta taitaa pilikistää turbosaappi.
jos oikein muista. On makiota vehket. Ja noin kun syylärit on saatu pois eestä, niin nyt meille paljastuu hyvät tilat tänne venttiilisäätöä varten. Ja näin ollaan saatu venttiilit näköiselle. Ja seuraavaksi me pyörätetään kone oikeaan kohtaan. Ja tässä kotarissa löytyy täältä tämmönen kuusiokoloruuvi. Se aukastaan tuolta ruuvi irti. Ja siinä on tommonen paksu prikka, joka puotetaan tuohon pois matkasta. Nyt tuli lovi näköiselle, mutta venttiilissä ei ole vielä minkäänlaista välystä, niin meillä on vielä väärä tahti käynnissä. Pyörätetään vielä yksi pyörätys, niin sitten on oikein. Nyt meiltä löytyy imuventtiileistä ja pakoventtiileistä välys. Ja me lukittiin moottori tuolla pikkupullilla. No niin, me mitattiin nämä ja ne oli vähän reilut nuo välykset. Mäpä nyt kerron tähän RFS-moottoriin helpon säätötaktiikan. Tähän tarvii 10 mm ja normaali ruuvimeisselin. No niin, mä aukasin tämän mutterin tuosta, lahdetaan hennosti tuo venttiili tollain kiinni asentoon. Ja sitten tässä mutterissa on 6 kulmaa. Ja tämä helppo tyyli on sillain, että tästä yhdestä kulmasta pyöräyttää seuraavaan kulmaan, eli tuohon kohti. Ja sitten kiristää mutterin ja siinä välys on nyt oikea. Kymppi menee juuri ja juuri, eli oikea välys on. Sitten vaan pyörän kasaus. Ja noin se käy näppärä. Katsotaanpa lähteekö se sitten käyntiin. Tuolta virrat päälle. Akussakin pitäisi vaan nyt virtaa, kun siellä on uusi akku. Otetaanpa ryyppy. Aivan hyvän näköinen tämä pyörä kyllä on, mutta ihan niin kuin jotakin puuttuisi. No nyt alkaa näyttää paremmalta. Mä oon Rinterillä käymässä täällä etelässä kauppareissulla ja kahtokaupa mikä mulla on täällä mukana. Täällä mulla on tämmönen projekti. Täällähän mulla on valkokilpinen 450 EX-sevosimallia 2003. Käynti tällä pyörällä on vähän heikkoa. Se ei oikein mennä käydä tyhjä käyntiä. Uskoisin, että se on kasarisäädöstä kiinni. Tämä on tosiaan tarkoitus nyt tässä lähiaikana laittaa kuntoon ja siitä mä teen jotakin, jonkun sortin videota. Ja tosiaan eilen meni se armeijakotarikaupan, se oli täällä myös mukana myös. Ja se tosiaan lähti kans tonne Oulun seudulle se. Ja sitten lähdetään testaamaan tätä vähän mintimpää kotaria. Se on valmiina kyllä nyt kesän koitoksia varten. Tämä oli tämmönen video tällä kertaa. Ei muuta kuin palataanpa ensi videossa asiaan. Moro!